Maailman kaikkeus on jatkuvassa liikkeessä. Me tiedämme sen, koska ihminen on tutkinut kaukaisia tähtitaivaan kohteita jo tuhansien vuosien ajan. Mutta mitä tiedämme omasta planeetastamme, maasta? Miten sen aktiivisuus vaikuttaa meihin? Kuinka voimme havaita sen? Tämä on matka maan keskipisteeseen. Halkaistusta maapallosta näemme, miten maapallon sisus muodostuu kerroksista. Aivan sisimpänä on rautapitoinen ydin, jonka pinta on sula, mutta korkea paine on puristanut sisäytimen kiinteäksi. Ytimen ympärillä on pääasiassa kiinteästä, mutta jatkuvasti muovautuvasta kiviaineksesta koostuva vaippa, jonka korkea lämpötila ja paine on puristanut kokoon. Uloimpana on meille tuttu kiinteä kuori, maan pinta jalkojemme alla. Mutta miten tiedämme tämän, kun emme pääse näitä kerroksia omin silmin näkemään? Tässä meitä auttavat maanjäristykset. Ne ovat maan liikettä, joka syntyy, kun suuri määrä materiaalia muovautuu äkillisesti. Jokainen maanjäristys kertoo meille maapallon rakenteesta ja tarkentaa kuvaa planeetastamme. Järjestysten avulla tutkijat ovat esimerkiksi hahmottaneet mannerlaattojen muodot ja rajat. Maanjäristyksistä syntyvät aallot kulkevat myös syvempien kerrosten kautta matkallaan eri puolille maanpintaa. Maanjäristysten tarkkailemista varten luonnontieteilijät ovat rakentaneet eri puolille maapalloa mittausasemia, jotka rekisteröivät havaitsemansa järjestysaallot. Havaintojen välisten aikaerojen avulla tutkijat paikallistavat järjestyksen lähteen. Vertailemalla tuloksiaan he voivat laskea, miten maapallon eri kerrokset ovat vaikuttaneet järjestysaaltojen etenemiseen. Luonto ja ympäristömme on dynaaminen, muuttuva. Sen jatkuva tutkiminen auttaa meitä ennakoimaan tulevia haasteita ja turvaamaan elämän jatkuvuuden planeetalla. Se, mitä me tiedämme planeetastamme, auttaa meitä näkemään myös muualle maailmankaikkeuteen. Luonnontiede on kiehtova löytöretki tulevaan.